Moikka! Mä olen Heidi Horila, turkulainen toimittaja ja kriitikko. Ja fokuksenani on esittävä taide ja tanssi. Ja me ollaan Merjan kanssa käyty katsomassa täällä Turussa Eve Mäkitalon ohjaus Jekyll et Hyde, joka perustuu siis Robert L. Stevensonin hienoisromaani vuodelta 1886. Ja sä voisit, Merja, esitellä myös itsesi ja miksi olet täällä tänään. Joo, hei vaan kaikille. Mä olen tosiaan Merja Lundén, turkulainen kirjastonhoitaja. Olen ollut aina todella kiinnostunut kaikenlaisesta kirjallisuudesta ja kulttuurista. Ja yritän käydä mahdollisimman paljon erilaisissa esityksissä Turussa, pienissä ja isoissa teattereissa ja mahdollisimman monipuolisesti myös niin kuin pois siltä mun mukavuusalueeltani, koska on kiva saada uusia kokemuksia ja ajatuksia. Jep, ja tosiaan tämä teos on Even taiteellinen lopputyö Turun taideakatemiasta, mistä hän valmistuu teatteri-ilmaisun ohjaajaksi. Ja kerron tässä samalla ton muun työryhmän, eli esiintyjinä oli Matias Mäkitalo, joka on siis Even pikkuveli, sekä Saara Isola. Ja sitten äänisuunnittelusta ja musiikista vastaa Antti Ainola ja sanoituksista yhdessä Antti Ainola ja Eve Mäkitalo ja valoista sitten vastaa Meri Salo. Ja kyseessä on aikuisille suunnattu kauhu-nukketeatterimusikaali, kuten ohjaajasta itse nimittää. Ja tämä Tohtori Jekyll ja Mr. Hyde Outotapaus teos on tämmöinen goottilaisen kauhun klassikko. Ja ollaan päätetty Merjan kanssa tässä, että ei säästellä mitään spoilauksia sinänsä, että tämä tarina on varmasti aika monelle tuttu jo etukäteen. Eli kyseessä on siis tohtori Jekyll ja Lontoo, viktoriaanisen ajan Lontoo, ja Jekyll on lääkäri ja tutkija, ja hän on kovasti kiinnostunut ihmismielestä ja hyvyydestä ja pahuudesta. Ja kehittelee sitten tällaisen seerumin tai lääkkeen, jota nauttii itse, ja sitten tämän lääkkeen avulla hänestä sitten kuoriutuu Mr. Hyde, joka tekee kaikenlaisia pahojaan siellä Lontoon yössä. Ja Jekyllin läheisille ei sitten selviä vasta kuin ihan loppuvaiheessa, että Hyde onkin itse tämä Jekyll, eli hän kokee aina tämmöisen muodonmuutoksen. Ja tätä tarinaa on toki tulkittu ja analysoitu aivan roppakaupalla, ja aikoinaan oli hyvinkin shokeraava teos. Mutta mennään noihin teemoihin tuossa vähän ajan päästä. Nukketeatteri on siis turkulaisille, on hyvin tämmöinen niin kuin tuttu asia Turussa. Sitä voi paljon nähdä. Turussa oli pitkään nukketeatterikoulutus tuolla Turun AMKissa. Se on sittemmin jo lopetettu se linja, mutta siellä voi edelleen erikoistua nukketeatteriin, ja Eve Mäkitalo on siitä sitten selkeästi kiinnostunut. Ja mikäs, Merja, sun suhde nukketeatteriin on? Ootko katsonut paljon nukketeatteria? En ole. Eli ei ollut hirveästi valmista niin kuin tarkkaa ajatusta siitä, että mitä se nukketeatteri tarkoittaa. Kuvittelin tietenkin, että siellä on nukkeja, mutta se oli oikeastaan ainoa ajatus. Ja huomasin siinä, että olin ajatellut, että nukketeatterissa aina niin kuin isokokoisia nukkeja. Ja sitten yllätyinkin vähän siitä, kun alettiin, tai tämä esitys alkoi, ja ne nuket olikin sellaisia ihan pieniä. Ja se oli heti mun ensimmäinen tämmöinen yllätys, että ai hetkinen, että ne voikin olla pieniä, ja ne näyttelijät takana näkyy ihan tosi hyvin, ja ei ne edes niin kuin mitenkään ole piilossa siellä nuken takana. Että se oli tämmöinen yllätys. Ja oli kyllä niin kuin ihan, siis mä tykkään kulttuurista ja taiteesta just siitä, kun oppii uusia asioita ja huomaa, että ei todellakaan tiedä kaikkea. Mutta niin, hirveästi en ole nukketeatteria nähnyt, ja ensimmäinen esitys, tai tämä ensimmäinen ajatus oli tosiaan se, että olipas ne nyt pieniä ne nuket. Joo, toi on kyllä hyvä huomio, ja siis itsekin mietin siinä, että tämä on ehkä
onko tämä nyt enemmän esineteatteria vai nukketeatteria, että sikäli tarkkoja rajojahan ei tarvitse vetää, mutta nukketeatterihan niin kuin tarkoittaa paljon muutakin kuin niitä isoja nukkeja, että se on semmoista niin kuin myös jotenkin tilallista ajattelua, että millä tavalla niin kuin asiat jotenkin, elementit ehkä reagoi toisiinsa, mittasuhteella leikittelyä. Ja tuossa esityksessä tosiaan siis, kun siellä käveli niitä sorminukkeja ja sitten Lonto oli laatikoista tehtyjä taloja ja siinä oli just sitä mittasuhden leikittelyä, niin mielestäni se toimi kyllä aika kivasti. Ja siis esiintyjät tässä nykynukketeatterissa, niin heitähän ei pyritäkään häivyttämään niin kuin vanhassa käsinukke-perinteessä esimerkiksi, että se nuken ja ihmisen välinen suhde ja se elollisen ja elottoman välinen suhde, niin sehän on niin kuin nykynukkiksen sellainen ehkä se kiinnostavin osuus tai se magia. Mutta sitten tässä teoksessa, kun nuket oli tosiaan siis ehkä tämän kokoisia, niin mun mielestä siinä pelattiin tavallaan aika niinku selkeillä ja simpeleillä elementeillä. Et siinä ei ehkä se nuketta ja nuken välinen jännä harmaa-alue, niin sitä ei tavallaan ollut niin paljon edes siinä olemassa. Et siinä oli nukettajat, dialogi, musiikki, selkeät tavallaan näyttämöt, jotka vaihtui vähän siinä esityksen aikana. Et siinä mielessä kyse oli aika ehkä niin kuin perinteisestä näyttämöasettelusta. Ja musta laatikko, black box, eli tausta oli mustaa ja näin. Että se oli aika semmoista pelkistettyä. Ja ehkä jos ajatellaan, että se sijoittuu sinne 1800-luvun lopun Lontooseen, mikä on ollut, niin kuin, siellä on paljon kuvattu tämmöisiä niin kuin synkkiä kauhutarinoita siihen ajanjaksoon sijoitettuna, niin ehkä se toimii just siinä mielessä. Joo, ja siis kyllä nyt tälleen kun on vähän ehtinyt miettiä sitä esitystä ja omia ajatuksia enemmän, niin kyllä mä pidin siitä, että näki ne nukettajat, on nyt lienee tämä oikea termi. Tai esiintyjät, tai näyttelijät. Ja ne pienet nuket ja sitten just nämä ilmeisesti pahvilaatikoista tehdyt talot. Tämä oli mun tulkinta. Joo, niin mä myönnän, että siinä alussa mä olin vähän silleen, että mitä mun kuuluu nyt katsoa, että katsonko mä vaan noita pieniä nukkeja vai saanko mä katsoa niitä nukettajia. Niin sitten mä välillä huomasin, että mulla ehkä meni jotain esimerkiksi sanoista tai laulun sanoista vähän ohi, kun mä en tiennyt, että mihin keskittyä. Mutta ei se kuitenkaan siis liikaa häirinnyt, että olisi niin kuin liikaa mennyt ohi siitä itse esityksestä, mutta huomasin vaan, kun ei ole tottunut ehkä tuommoiseen, että on pientä lavastusta, on nukkea, on ihmistä, on vuorosanoja, on laulamista, että mihin mä nyt niin kuin kiinnitän huomioni. Ja yksi asia, mikä mietitytti myös sit vielä, mistä ei ole vielä puhuttu, niin tämä nukettajien, mä tykkään tästä sanasta nukettaja, nukettajien kovin arkinen vaatetus. Että heillä kyllä oli mustaa kynsilakkaa molemmilla. Ja sitten oli mun mielestä mustat niin kuin silmämeikit. Ja ehkä oli jotain muutakin vaaleampaa puuteria. En ole ihan varma. Harmaat silmäaluset tai jotenkin. Jotain tämmöistä, joo. Mutta sitten muuten niin hyvin niin kuin arkinen, jopa tämmöiset niin kuin kotoisat kotivaatteet vähän niin kuin päällä. Niin se vähän hämmästytti mua, että eikö nämä nukettajatkaan, eikö kuulukaan jotenkin pukeutuu enemmän taustaan tai sitten jotenkin esitykseen sopivasti. Niin, se riippuu varmaan ihan teoksesta, että miten se halutaan tehdä. Mä luulen, että tässä kohtaa ehkä just toi simppeliys, niin kuin mä tuossa sanoin, tai mä jotenkin ajattelin, että se liittyy siihen, ja vaikka ne ihmiset on siinä ihan yhtä lailla katsottavana ja kuunneltavina ja esillä, niin silti sillä vaatetuksella ei sitten heidän kohdallaan haluttu niin kuin varastaa huomiota, koska ne nuket oli kuitenkin sen verran pieniä. Ja, niin. Onko tämä tarina sulle miten tuttu? Onko sä katsonut elokuvia siitä? Tästähän on tehty liutaleffoja. Joo, mutta mä haluan vielä sanoa yhden asian tuosta edellisestä, kun tuli mieleen siitä, että niitä nukettajia ei edes haluta niin kuin nekään piilottaa.
tai toisaalta tuoda ehkä liikaa esille, niin mä myös huomasin ja tykkäsin siitä, miten näillä nukettajilla oli tosi hienoja esityksen sopivia semmoisia sivuilmeitä ja muutenkin semmoisia, niin että ihan pelkillä semmoisilla silmän liikkeillä, niin he kuvasti sitä hahmoa, jota he siinä sitten niin kuin esitti. Niin se oli tosi hienosti tehty. Ikään kuin pieniä eleitä. Ja kun mä mietin vaan sitä, että kuinka tuttu tämä tarina on sulle, kun sanoit, että siinä oli niin paljon asioita, mitä miettii, että mitä kaikkea tehtiin seurata, että kärsikö tarina itsessään siitä? No siis mä en ole lukenut kirjaa, mutta tarina on toki tosi tuttu, koska siitä on tehty niin paljon erilaisia versioita populaarikulttuurissa, niin siis pitkältä ajalta. Ja olen joskus muistaakseni nähnyt jonkun elokuvan kauan sitten. Ja on kyllä niinku just tietoinen Jekyll ja Hyde, että hyvän ja pahan taistelu ja mitä tämä tohtori tekee tämän miksi tuurin ja sitten sitä nauttii ja sitten tämä pahan ilmentymä Hyde tulee esille. Eli tunsin pääkohdat, en yksityiskohtia. En osaa nyt sit sanoa, että jos ei ole ollenkaan tuttu tämä tarina, että miten sitten olisi siihen nukketeatteriesitykseen reagoinut, että olisiko jotain mennyt ohi. Mietin sitä, mistä aikaisemmin puhuttiin, että siinä oli aika tosi vauhdikasta dialogipaikoittain. Huomasin itse, että piti oikein keskittyä, että niin kuin sai selvää ja pysyi mukana, koska sitä tekstiä oli paikoittain paljon ja se lausuttiin vaikka vauhdikkaasti. Mutta sitten toisaalta se on kuitenkin ehkä sen verran tuttu se kehystarina, että siinä pysyi mukana. Musiikista voitaisiin sitten puhua, kun tämä on nimetty nukketeatteri, oliko nyt kauhunukketeatteri musikaaliksi, niin musikaalisananahan toki niin kuin implikoi mulla ainakin semmoiseen aika niin kuin ehkä suureellisenkin kokonaisvaltaiseen produktioon. Toki etukäteen pystyi päättelemään, että kun tässä on 2 esiintyjää, että no ei tämä nyt niin kuin megatuotanto ole. Ja Manillan Puppet Studio, missä tämä esitetään, niin on niin kuin aika pieni tila. Katsojakin mahtuu ehkä mitä 20 tai näin siihen. Mutta siellä oli siis 4 biisiä teoksessa ja sitten oli pianomusiikkia niin kuin kohtauksien siirtymisessä ja taustalla. Siellä niin mä tykkäsin Antti Ainolan musiikista tosi paljon. Etenkin siitä ekasta biisistä, joka oli Tutkijoiden laulu. Ja siinä oli vähän sellaista 70-luvun henkistä Kai Chydenius-fibaa. Mulle ainakin sieltä tuli ja tykkäsin esiintyjien tavasta esittää ne biisit. Olisin jopa kaivannut enemmän niitä kappaleita sinne tai jotenkin rytmillisesti sitomaan musiikilla joitain kohtauksia toisiinsa. Että siinä oli hetkellisesti sellaista, tuli pieni ehkä semmoinen rytmillinen notkahdus siihen kokonaisuuteen. Voi olla toki, että kun tämä oli toinen esitys, tästä oli vain ensi-ilta aikaisemmin ollut, mikä me nyt nähtiin, niin tämä tästä vielä jouhevoituu esityskauden edetessä. Mitä sä tykkäsit musiikista? Joo, siis tosiaan tuossa tätä kuvaillaan dramaattiseksi ja jännittäväksi musikaaliksi. Mä olen aika paljon nähnyt musikaaleja ja tykkään musikaaleista, niin tämä musikaalisana on kyllä aika vahva kuvaus. Että vaikka tässä oli niitä lauluja ja laulettiin ihan hyvin, niin en mä ehkä tätä musikaaliksi sitten kuitenkaan sanoisi, että mä kyllä itse jättäisin sen sanan pois. Niin olisiko tämä niinku esitys tai musiikki, siis teatteriesitys, jossa on musiikkia. Musiikkiteatteriesitys. Ehkä musiikkiteatteri on jotenkin vähän semmoinen niin kuin, väljempi jollain tapaa. Tai sitten mulle tuli ihan semmoinen niin kuin kamarimusikaali mieleen. Tavallaan kun tämä oli niin tämä oli tämmöinen tiivis ja vähän niin kuin huoneteatterimainen juttu. Niin joo, mutta tämä nyt on toki terminologiaa, mutta joka tapauksessa sai miettimään. Sen mä sanoisin sitten vielä, että mun täytyy myöntää, että mulle ei jäänyt se musiikki niin kuin mieleen yhtään. Mä en saa mitään niin kuin mielikuvia, en muista siitä, että miltä se kuulosti. Ei se häirinnyt mua siinä hetkessä, sen muistan. Ja molemmat... Semmoinen onnistuminen kuitenkin säveltäjälle. Ja molemmat esiintyjät lauloi siis hyvin.
Ja nyt kun sanoit tuossa äsken, että olisi voinut olla vielä enemmän jotain, joka olisi kiinnittänyt niin kuin eri osia yhteen, niin joo, koska siellähän kun välillä nämä nukettajat niin kuin vaihtoi lavastusta, ja mua ei sinänsä kyllä yhtään häirinnyt se, että siinä vähän niin kuin siinä me katsojat nähtiin, kun he rakensi sen lavastuksen siihen, niin se ei häirinnyt, kun musta se oli ihan mielenkiintoista, mutta ehkä niissä kohdin olisi voinut olla jotain musiikkia taustalla, kun he tekevät sitä. Yksi asia muuten lavastuksesta tuli mieleen varmaan. Nyt tässä käydään useampi juttu läpi, mutta kiinnititkö huomioon siihen paperin määrään? Siinä käytettiin todella paljon siis lavastuksessa niin kuin paperia, mitä se kyllä oli sitten niin kuin, ne oli selkeästi hänen jotain työpapereita, mihin oli raapustanut, että siinä oli niin kuin isompaa ja pienempää. Sitä oli oikein semmoisena isona matskuna. Joo, huomasin, ja se oli kyllä tosi hieno, ja sitten siinä loppua kohden niin jotenkin hienosti kuvasi myös sitä, että miten hän alkoi hiukan henkisesti hajota, että sitä paperia oli niin kuin hänen kotinsa tai työhuoneensa niin täynnä, ja siellä hän niin kuin oli, että missä hänen kaikki paperinsa on, ja se oli hienosti tehty. Joo, ja mulle tuli siitä parikin ajatusta mieleen, että onko ihmisen mieli, onko se kuin paperia niin ohutta ja haurasta tavallaan, että se voi antautua pahuudelle tai hajota, tai sitten toisaalta sitä oli niin paljon, niin oliko se sitten, kuvasiko se sitä maniaa ja niin kuin ehkä maanista käyttäytymistä siihen, miten paljon hänellä oli ajatuksia ja miten tämä hänen työnsä otti sitten hänet täysin valtaansa. Joo, ja myöskin että tuntuu, että hän ei oikein enää pysynyt niin kuin työnsä, siis hän ei pysynyt enää kärryillä siinä työssä, että työ valtasi hänet huonolla tavalla, että hän ei enää niin kuin ollut se niin kuin isäntä siinä työssä vaan. Niin, eli nyt oikeastaan ehkä siirrytäänkin tähän niin kuin isoon hyvyys-pahuusteemaan, mikä tässä teoksessa on keskeistä. Eli se, niin kuin sanoin, työvaltasi hänet, mutta oikeasti se olikin sitten sen pimeä puoli, joka siinä sitten vei hänet syvemmälle. Ja tämä Robert Stevenson oli siis skotlantilainen kirjailija, ja silloin kun hän kirjoitti tätä teosta, tämä on kirjoitettu siis jossain muutamassa päivässä, pienoisromaani, niin hän itse sairasti jotain keuhkoeritulpaa tai jotakin tällaista niin kuin hyvin kivuliasta tautia, ja sitten ilmeisesti otteli opiumia tai jotain muuta vastaavaa huumetta lievittääkseen kipuja, ja siis oli kuumehuureissa ja hallusinaatioissa, että jotenkin sen perusteella on ihan niin kuin helppo niin kuin suhteellisen helppo ymmärtää, että miten tämmöinen tarina on syntynyt hänen päässään. Ja siis jos verrataan aikalaisiin, niin Bram Stokerin Dracula, Mary Shelleyin Frankenstein, tämmöisiä teoksia on näissä ihan niin kuin siinä 20 vuoden säteellä kirjoiteltu, jotka sitten kaikki tutkii enemmän tai vähemmän sitä, että pahuutta ja ehkä muodonmuutos on myös aika semmoinen niin oleellinen juttu ja siirtymät. Ja sittenhän ihmissusi muodonmuutos, sehän on myös hyvin tyypillinen ollut kirjallisuudessa tai tämän tyyppisessä kauhukirjallisuudessa ja populaarikulttuurissa sitten myöhemmin. Onko sä itse lukenut goottilaista kauhua tai onko se sulle tuttua niin kuin muuten? Mulla on semmoinen jännä suhtautuminen kauhuun, että se kiehtoo mua, mutta mä en uskalla lukea tai katsoa ihan mitä tahansa kauhua. Sit mä olen myös aika herkkä sille ja se voi mennä ihon alle. Eli olen lukenut jotain, varsinkin tämmöistä goottilaista kartanokauhua ehkä voisi sanoa. En muista tekijöitä just tähän hätään niin kauheasti, mutta Daphne du Maurier esimerkiksi. Rebekka, joo kyllä. Ja eikö Kotiopettajattaren romaaninkin voi laskea vähän niin kuin samaan? Vähän niin kuin joo. Joo. Niin just tällainen kiinnostaa hirveästi ja se on myös sitä, mitä mä uskallan lukea. Eli just sellainen hienovaraisempi kauhu, ei mitään splatteria tai mitään tämmöisiä niin kuin yllätystä, mitään oven takaa tulee joku murhaaja.
Eli jonkin verran on siis tuttu, mutta tosi monet kauhukirjallisuuden, goottikauhukirjallisuuden kirjailijan nimet tai muut tekijät on siis tuttuja kuitenkin mulle, vaikka en olisi niitä itse lukenut, mutta kun ne vähän kuuluu semmoiseen niin kuin populaarikulttuuriseen tietämykseen ja eräänlaiseen yleissivistykseen. Ja musta tässä teoksessa kiinnostavaa on se, että tämähän on oikeastaan niin kuin psykologista kauhua. Tässä ei ole varsinaista mörköä tai hirviötä, joka olisi jotenkin semmoinen joku perinteinen monsteri, joka epämuodostuneena jotenkin siellä riehuu, vaikka se Hyde tietysti niin kuin sellaista edustaa. Kun tässäkin teosesittelyssä mainittiin jotenkin, että mikä se pahuus on sitten, joka sieltä peilistä meitä katsoo, niin sehän on siis me itse. Ja tämä Victorian se ajan just tämä niin kuin ihmisen kahtiajako oli se, mikä Stevensonakin kiinnosti. Ja siis itse asiassa tästähän on tehty sellaisia tulkintoja myös, että tämä tavallaan niin kuin ennakoi Freudin psykoanalyysin tämä teos, koska tässä on tämä lakimies Utterson, jonka silmin tätä tarinaa ikään kuin kerrotaan, niin hän edustaa sitä niin kuin yliminää, eli semmoista ideaalia ihmisessä, johon pyritään se moraalinen hyveellisyys. Sitten Jekyll edustaa sitä egoa itsessään, eli tätä minää, josta ollaan tietoisia, ja sitten Hyde sitä id-minää, joka on se vietit ja halut ja se semmoinen niin kuin villivoima, joka pitää sitten ehkä tukahduttaa. Ja sitten myöskin tästähän on paljon tehty tulkintoja, että Hyde on niin kuin se feminiininen puoli ja kenties niin kuin, queer puoli Jekyllistä, jonka hän niin kuin haluaisi jotenkin tunnistaa tai tunnustaa itsessään, mutta se pitää myös tukahduttaa. Ja kirjahan, ja kuten tämä teoskin päättyy siihen, että vaikka Jekyll rakastaa Hydea ja kuten siihen laulun sanoissakin sanotaan, että se tuottaa hänelle iloa, niin nyt pahuus on päässyt niin kuin karkaan liian kauas, että nyt pitää loppua, että henki pitää riistää tältä kaikelta. Kun miettii esityksen relevanssia niin kuin tähän päivään, että miten se pahuus niin kuin tässä päivässä ilmenee, niin kaikkihan meistä niin kuin tunnistaa tietenkin ne ajatukset. Meillä on aika synkkiä ajatuksia, mutta sitten meillä on itsesäätelyä, joka estää meitä tekemästä samanlaisia tekoja kuin Hyde. Ja siis se Hydehan on se Jekyllin puoli, mitä hän haluaisi niin kuin ilmentää ja todentaa semmoisia synkkiä puolia itsessään. Ja sitten hän toteaa tuossa teoksessa jotenkin, että hän pyrkii eriyttämään nämä ihmisen niin kuin hyvät ja pahat puolet, ja sitten se jotenkin niin kuin vapauttaa samalla, mikä tietenkään nyt sitten niin kuin yleisesti, jos katsotaan eettisesti ja moraalisesti, niin ei tietenkään toimi. Mutta sitten tuossa eräässä biisin sanoissakin, olikohan se loppulaulu, missä Hyde jotenkin niin kuin sillai vapautuneesti, että ensin sanoi, että no murskaan kalloja ja teen mitä tykkää, mutta toteaa myös, että nauran, jos mua naurattaa ja itken, jos itkettää tai jotenkin näin, niin sehän on niin kuin vapautta, vapauden kaipuuta. Eli ilmeisesti Jekyllillä on sitten ollut sellaisia asioita, mitä hän on joutunut pidättelemään itsessään, kuten tuossa todettiin aikaisemmin, että ehkä hän ei ole ollut niin kuin ihan yhteiskuntakelpoinen siellä niin kuin sielunsa sopukoissa. Hyde on ollut hänelle sitten semmoinen niin kuin pakoreitti siitä. Joo, ja tästä itse asiassa tuli nyt mieleen, kun Hydehan, eikö hän laulanut siinä, että hänkin haluaa rakkautta. Sitä voi sitten myös miettiä, että onko oikeasti paha, jos kaipaa rakkautta. Vai onko se vaan niin, että hyvyyttä ja pahuutta ei voi erottaa toisistaan. Ja niitä ei ole olemassa ilman toista. Et kumpaakin tarvitaan ihmisessä, mutta sitten jotenkin pitäisi pystyä pitämään kuitenkin se paha puoli aisoissa. Mä muuten pidin vielä, jos palaan hiukan siihen lavastukseen, niin mä pidin tosi paljon siitä, miten tämän Hyden pahuutta
ilmennettiin sillä mustalla kankaalla ja miten se musta kangas tosi hienosti liikkui siellä takana. Joo, vähän semmoinen hahmoton entiteetti. Kyllä. Ikään kuin. Joo, ja sitten kirjassahan siis kirjan henkilöt, jotka näkee Haidin, niin ne kuvailee Haidia jotenkin sillä tavalla, että selittämättömän vastenmielinen hahmo, että siinä oli jotain semmoista, niin kuin, että kukaan ei osannut selittää sitä, että miksi se oli niin karsea, mutta siinä sen olemuksessa oli jotain niin luotaan työntävää, että niin kuin kauas näkijä haistoi, että nyt ei niin hyvä tyyppi kyseessä. Niin tykkäsin esityksessä siitä toteutuksesta, että Haidin ja Jekyllin nukeilla ei siis ollut varsinaisesti kasvon piirteitä. Kasvot ja päät oli niin kuin eri muotoisia, ne oli selvästi eri tyypit, mutta ei ollut silmiä tai suuta tai ilmeitä tehty nukelle, mikä toimi tässä kohtaa aika hyvin. Jos ne olisi ollut isompia nukkeja, niin siinä olisi voinut olla niin kuin ehkä erilaiset niin kuin ilmaisukeinot käytössä, mutta nyt se jätettiin enemmän niin kuin katsojan tulkinnan varaan. Niin kuin toi itse alkuperäisteoskin, että eihän siinäkään anneta, niin kuin, vaikka Jekyll kovasti niin kuin haluaa ratkaista ihmisen luonteen ja niin kuin jotenkin haluaa tutkia sitä pahuutta, niin eihän sitä, mitä vastauksia semmoiseen lopulta voi antaa, niin kuin säkin tuossa sanoit, että niitä molempia puolia niin kuin tarvitaan. Suuri osahan varmaan niin kuin tunteista asioista on myös niin kuin vähän harmaalla alueella, ettei se ole niin mustavalkoista. Ja vielä se, mikä ylipäätänsä liittyen ehkä nukketeatteriin ja tähän esitykseen varsinkin, niin nukkien käyttö myös etäännyttää siitä käsiteltävästä teemasta, mikä voi olla hyvä tai huono asia riippuen sitten ihan riippuen aiheesta, mutta sen niin kuin huomasin, että nukkien käyttö tämmöisessä pahuuden ja hyvyyden käsittelyssä, niin oli helpompi katsoa sitä, kun oli nukkeja. Et jos tämä olisikin ollut ihan ihmisteatteria, niin olisi saattanut olla erilainen fiilis. On muuten kiinnostavaa, että Kansallispaletti tai opera, nehän teki siis, niillä on ollut Jekyll ja Hyde-esitys nyt. Se tuli 2020 ensi-iltaan ja nyt viime keväänä sitä on myös esitetty. En tiedä itse asiassa jatkuuko näytökset. En nähnyt sitä, mutta hauska, että kaksi nyt tämmöistä, semmoinen niin kuin megatuotanto siellä lavalla ja sitten tämmöinen pikkutuotanto täällä Manilassa, niin samasta aiheesta varmaan ihan erityyppiset esitykset. Kiinnostavaa nähdä, mihin Eve Mäkitalo Nukketeatterin kanssa vielä tästä jatkaa. Ja jäin vähän sitä miettimään, että mikähän hänellä on ollut sit niin kuin just tämän teoksen toteuttamiseen motivaationa taiteellisessa lopputyössä. Mutta odotan häneltä tulevaisuudessa vielä ehkä hiotumpaa estetiikkaa ja kokonaisuuksien hallitsemista vielä koherentimmin. Joo. Mä pidin esityksestä. Ensinnäkin tämä niin kuin hyvän ja pahan teemat kiinnostaa aina ja oli tosi avartavaa nähdä jotain itselleen hiukan vähemmän tunnettua teatteriesitystä, teatterimuotoa, niin kuin just nukketeatteri. Ja sen verran kyllä jäi niin kuin kiinnostamaan tämä esitys ja sen taustalla oleva alkuperäisteos, eli saatanpa vielä lukea sen alkuperäisteoksenkin tässä. Hyvä. Mutta me ollaan varmaan sanottu nyt kaikki oleellinen ja kiitos esityksen tekijöille ja kiitos Merjalle. Kiitoksia. Tämä oli tässä.